Mahtava tapahtuma, ei voi muuta sanoa. Vau! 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 Moro jengi, tervetuloa vlogin pari. Kello kohta. Mitä kello? 2:08. Herra, sit kohta tulee kiire. Tänään on Somestarion hyväntekeväisyysottelu Rauman Kivikylä-areenalla. Somestarion hyväntekeväisyysottelu on siis mun ja Rauman lukun perustama ottelu, johon mun lisäksi on yli 30 Somestaraa tulos mukaan. Tehdään hyvää paikallisella kotipäijärjestöllä, joka mahdollistaa sit kiekkojunnojen harrastetoimintaa. Jos on vähän varsin perheitä, niin kaikki pääsis harrastaa. Ja meidän pitäisi olla tunnin päästä hallilla ja meitsillä on hyvä puku päällä. Juniorin kanssa kyllä ollaan herätty jo 5:40. Ei muuta kuin puuron syömään ja sit hallille. Siis tää on niinku tää mun lempparipuuro ehdottomasti. Pikakaurapuuro. Sinne pistetään punaviinimarjoja pakkasesta sekaan, että se jäähtyy. Ja raijuusto on aivan törkeen kova. Ja varmaan jaksaa. Meillä oli eilen siis jo, me oltiin Lukon pelissä somesta melkein kaikkia. Oltiin siellä ja siellä oli vähän meet and greet juttu jo ja kerran vuodessa. Ja tänä vuonna se on huomenna lauantaina, tulkaa paikan päälle. Hei coachi, sano nyt, pelaaks noi yhtä hyvin, kun me pelataan huomenna? Ne on meidän lämpäreitä, ei sinne päinkään. No, sitten me mentiin tonne Rauman ravintolatorniin, sinne vesitornin huipuun. Se oli 360 kattoterassia. Syötiin ja juotiin siellä ja tuli kyllä niinku Rauma tutuksi sillä pimeäseen aikaan. Hyvä jengi, oli tosi hyvä meininki. Maistuuko? Maistuu. Roosa, maistuuko? Maistuuko? Nyt sit on niinku pääpäivä ja kun tää puuro on vedetty, niin ja housut kutsuttu. Näköjään, niin lähdetään Serkun kanssa vähän hallille. Hän toimii mun kuvaajana. Kun on Somestaron hyvän tekeväisyysottelu. Vau, wow, tästä tulee kyllä mahtava päivä. Etpä sä arvannutkaan, että menet noin täältä ja sanon, että ei haittaa mitään. Pintapanssareissa vedet kiinni. Hei tota, onks nää vili oikein vai nää pahit? Eikö laita ne sinne taaksepäin mieluummin? Aika moikka. Kun toisessa jengissä niin aletaan tolleen niinku. Mut onks sä ennen laittanut noita kaikkia kamoja päälle? Niinku no. Maalivahdi. Lätkäveska on kamoja, oon mä joskus kokeillut. Se on pakko sanoa, että sopii kyllä äijällä hyvin. Mitäs meidän maalivahdin menee? No siis, mä tässä koitan jaksaa pukea näin. Mulla on 20 minuuttia aikaa ja mä oon aika lailla puolivälissä. Hän vetää 60-luvun NHL-veskarina, ei kypärää ja ei kypärää ja sitten toinen käsi paljaa. Ei patjoja. Ei patjoja. Mut se on hyvä, että sulla on nää sukat. Voi ne jotain auttaa. Joo. Siellä on faijakin ihan ready jo. On. Muista, että tää aamu jää, ei pelata vielä. Ei pelata yhtään. Yö on mennyt pitkään, niin on jo valmiina, tiedätkö. Odottanut koko yön. Mut pakko sanoa, että kyllä toi C sulle hei vähän sopii, että ei tässä niinku ei oo vieläkään revitty pois. Katsotaan ekojen jäitten jälkeen. Sä näytät vähän villi siltä, että sä treenaat sitä, että millään sä saat sen hanskan kädestä niin, pois. Niin, ja mitä sillä voi tehdä? Niin, ja mitä sillä vois tehdä, niin. Niin, oikein käden hanskaa. Ei tarvi mitään pelipaitoa, jumman kautta, kun tapellaan vaan. Juu, mä kävin jo tuo vessassa, kun testaa tämän hanskaa. Oli ihan ok. Okei. Homma toimii. Ai. Onks hyvä paita, tykkääks? On hyvä paita. No onhan se tyylikä. Kommon ei voittoo. Ei voita kommon vee. Ei. Täältä tulee terapeutti Ville sanomaan, että et tiennyt ollenkaan sitä, että meitsi tekee maalin! Mä oikeesti yritän tehdä yhden maalin. Joo. Semmosen hirveen soolopurin nimisi. Mä katsoin, että sillä on sopivat vastukset kentällä ja sit yritän luistella kentällä läpi. Coast to coast, vähän niinku Miro Heiskanen. Hei, me voidaan olla vaikka saman ketjun puolustaja, pystytään vähän pelaa silloin. Joo, purjehdi. Joo. Purjehdittää, joo. Mitä joko, mitä ei. Kerro siitä lohi juttu. Niin. Amerikkalainen lohi on kielletty Euroopassa. Tiesitkö? Miksi? No koska se on farmattua. Et meille kelpaa vaan toi pyydetty lohi. Tulee ne italialaiset käsimerkit näin, joo. On se vähän, sieltä voi saada halvempaa lohta, kun nyt ei ole syönyt lohta 10 vuoteen, niin en mä edes tiedä miltä se maistuu. Onko se kala? Sä missaat paljon. Mä missaan kyllä paljon, täytyy ehkä vähän panostaa. En mä tiedä, viitti mä teiltä edes kysyä, että kumpaa te kannustatte, mutta kysytään nyt siltä. Kommon tuplavää. Sieltä. Mä olen valmis aamu jäädä. Katsotaan, onko mä oikeassa. Let's go! Tervetuloa Kivikylän areenalle. Kiitos.
treenata. Kyllä on tiukka matsi hä. Täällä on hyviä tyyppejä. Täällä on paljon. Ja hyviä pelaajia myös. Kyllä. Mitä tuo tapahtuu, hä? On tää rankkaa. Joo. Kyllä mä aina mielellään TikTokkeit teen. Tää on päästä. Vielä alkanut, niin äijän on siinä. Hei, niin harskat jo. En mä osaa laittaa. Ei tässä oo mitään, mä voin luovuttaa jo. Pystyt sä Eivo tekee? Pääsin mä tähän tuosta läpi vaihtopeliin. Käydään vastusta. Nyt kerran oli, nyt riittää tämä peli. Otti koko vasta. 10 sekuntia jäällä, ei jaksa enää. Onko se 3v3 vai? No niin, Vili, näytä niin. Siellä ensimmäistä aamuja takana, mitkä on fiilikset? Aika hyvä, aika hyvä. Syötin, sain syöttöpisteen. Tää kaveri veti aikamoisen kyllä. Peliä odotelles vaan. Let's go! Et pääs arvannutkaan, että tänne tuli terapeutti Ville. Onko siinä nopeat kahvit? Pikaset sumpit. Siinä on sen verran paljon maitoa, että ne on kyllä tosi pikaset kahvit. Otetaan vähän. Me ollaan konferenssissa nyt. Mikä on konferenssi? Joo, tosiaan nyt on ruoka. Meillä on äsken paltsuu tuo konferenssitilassa. Käytiin vähän sitä alkusouta läpi ja ylipäänsä vähän niinku jääkiekon sääntöjä. Et siellä on 5 pelaajaa kentällä, mä oon ymmärtänyt. Ja mä olen sanonut, että tänään ei oo sääntöä. Eikö? Ei oo sääntöä. Aa, no. Pidä pää ylhäällä. Kiitos, joo, hyvä. Okei, no sitten täytyy tyhjentää tää muistikorppu äkkiä tästä näin. Et varmasti niinku pärjää kentällä. Eli se äskeinen, mistä mä puhuin, niin unohdetaan se. Nyt me syödään. Mennään hetkeksi himaa. 12.30-13 saa mennä vähän jäälle, jos haluaa. Sitten 2 alkaa matsi. Et tässä ollaan niin tosi lähellä jo. Mut kaikki on tuossa paikalla. Pontso puuttuu vielä. Ja kytti jäätynyt banaani, mutta joo. Hei, kato oikeeta jääkiekkoa. Oho. Onko siellä jääkiekon pelaajia? Siis pelaat... Ai, tolleenko sitä peliä pitää pelaa? Siis tohonko sitä mailaa käytetään? Mä oon juman kautta pitänyt sitä väärinpäin. Johannes, hei. Kerro. Miten se eilinen ilta, niin miten se sitten päätti? Kerrohan nyt kaikki siis täällä. Mä sain raumalaisia ystäviä. Kyllä. Ne vei mut niinku paikalliseen nähtävyysbaariin nimeltä Kallio. Sellaisena biljardia voitin. Vähän niinku paikkakuntalaisena järjestäjän nimissä tehdään tämmönen lipunmyynti, alkaa nyt. Me mennään äkki hallille. Tässä on 2 seisomapaikkalippua. Noi, olkaa hyvä. Me mennään sisään. Mutta se saa sitten jonkinlaisen kuvan siitä, mihin me edes mennään. Valtteri Mikkinen tulee ensin hissistä pois ja me mennään tilalle. Ja sitten me painetaan Meidän sykkönen päälle ja siinä ihmiset oli täydellisen jalkapallopelin voittotilanteen rakennekaava. Että onko muistatte, niin voitatte ihan varmaan futispelissä. Ja unohda tota sitten. Pukarille päivä tutu. Peliin on tuntiaika. Vai mitä maalivahti rajalla, Mika? Mika rajalla maalivahti? Juu, kyllä. Voitto on voitto. Voitto on voitto. Ja se on saletti. Mennään sen. Tunti peli, mikä meiltä? Ei! Eikö se mukaan valmis vielä? Mä en oo valmis. Mä lähden takaisin. Te kaikki luotat sen. Sä raffailla. Ai niin, tietty. Totta kai, kun sä pelaa vastustajissa. No, mennään soittakaa. Tai no, mitkä kamat siitä saa sit miettiä, että mitä mä laitan päälle, ei mitään haju.
Hyökkäys sujuu kuitenkin ihan hyvin. Täällä on. Sitten vedetään C-t naamaa ja luistimet jalkaa ja fiilis päähän. Ja seikkaus on. Mikä fiilis? Siis oikeesti mä oon varmaan harjoinen muun osa, että mua ei jännitä yhtään. Joo. Tykkäsitkö siitä kokoonpanosta? No sä pääsit sinne minne sä halusit toisaalta, niin ymmärtäähän se. No niin, Niko. Sä pääset kuulee ykkösketjuun. Me ollaan pakkipari. Mä en tiedä mikä on pakki, mutta ottelu on pitkä, niin mulla on aika opistaja. Siis hyvä vinkki on se, että Ville vähän ohjaa sua. Hyvin kertoo, vähän. Niin, ollaan lähempänä omaa maalia kuin vastustajia. Me niin turvataan, että ne ei tee meille maalia. Okei, tästä tulee jännä. Eli ne luistelee meidän maalia. Voi tosi paljon. Puoli tuntia matsi alkuu. Metsi kävi vetää henkiset tuonne vessaan ja nyt nyt pistää kamat päälle ja oikeastaan ja. Ykkösellä sitten vedetään jengi kasaan vielä, vedetään äkkiä ne muutamat pointit kokoonpanosta, kuka tulee kenen tilalle ja sitten mennään jäälle! Hei! Kolet hei, puoli tuntia matsia, mikä fiilis? Hyvä fiilis. Oli vaan mun messissä, ei mitään. Mirrekin mukana, niin ei mitään ongelmaa. No niin, nyt on kamat päällä. Kiitos kuvailla Jeesistä ja muista, että tämä on ihan meikäläisen laji tänään. Eka kerta ikinä lätkäkamat päällä. Se on sieltä pakko. Mire Jeesa. Mä voin Jeesa. Aina tuttu. Noin, pistetään paitaa kuosiin. Kyllä siinä on komia kapteeni. Sitten potta päähän. 6-4. Mikke mukana. Vamoo. Nyt ei huudeta halamatriin. Come on! Make me do it. Sitten vaan luistimet jalkaa. Ei näin voi sanota. Näin tehdään. Kallisto, 10 minuuttia niin kentällä. Mikä fiilikset? Tosi hyvät fiilikset. Varusteet sopii tosi täydellisesti. Parikymmentä vuotta vanhoja, mutta ei siinä mitään. Taidot on täällä sydämessä. Joo, just näin. Nyt on kapteeni valmiina. Femma jäi. Missä on se? Tuo. Se löysi se siellä. Yes. 5 minuuttia, niin lähdetään. No mitä sä oot? Femma jäi. Joo, siis ihan erittäin hyvät fiilikset ja alkaa kohta vähän jännittää, ihan huikeet. Ihan. Viimeiseen asti. Jorki. Sen jälkeen pitäisi tulla Eero H. ja Vals Johannes. Olkaa siinä jonossa. Tässä on puhelimet vastaan. Ei voi mitään. Jo moi. Moi. Mitäs coachi? Mikä se hengitysharja iso oli? Ehkä paras on tämmösen nopeeseen, että pistät kielenkin alakkeen. Voi meille neuvoja? Sitten silmät kiinni ja lasket sisään hengityksiä. Se neuvo oli mulle sitten pois sieltä. Ja mulle ei neuvo oli varmaan lämmin. Kato! Kaikki on osa! Itse radikaali. Moro! Tosi mahtavaa. Hei, terve! Hei, mitä rikkaa? Hei kaikki. Itse ihan hieno. Pusi. No niin, tsemppi. Kiitos. Mä siirryn. Moro. Me. Kohta nähdään. Hei, nauti. Katsotaan, nauti, veli. Nyt nautitaan. Lisäksi mä haluan nostaa ison hatun kaikille somesta löytyneet pelaajille. Lisäksi Karlo Hokolle, joka on tätä prosessia tapahtunut ja ihan huomattavaa. Iso kamppailu kaikille.
Takana. Eikö vaihtu? Taas jano! Adrenaliini on vähän laskenut. Otahan vettä pois. Pari peliminuuttia. Se oli asunut Raumalla 2 vuotta. Mä yritän sitä, että mä muutan tänne vuodeksi. Mut valitaan vuoden raumalaiseksi. Tällä miehellä on oikeat panokset pelissä. Kyllä.
Captain my captain, mitkä on fiilikset? Se oli mun elämäni paras lätkäsyöttö ikinä. Näittekö se mikä syöttö? Se on filmillä se on todistettu. Ihan mahtavaa. Vau, wow, hyvä peli ja pidettiin aamallakin kiinni. Aika hyvä. Coachilla on helppo olla nyt. Mä sanoin alussa, että tää on murska voitto ja tältä se näyttää hyvältä. Se on just näin. Just näin. Kale. Ilman Eero ei ole tullut kolme maalia. Eero taktiikka on mennyt. Ensimmäinen Eero takaa. Mikä on fiiliksi? Ihan hyvä, ettei mennyt yhtään omia. Olisinko mä kolme torjuntaa jo tullut tekemään? Oh. Sanokaa terkkuja. Oi. Tuossa on mun faija. Onko faija? Oikein faija. Se on oikein faija. Come on, Suhi. Kiitos! Mennä se jäähylle. Saman tien takaisku, mitä kävi? Toi oli sopupeli, ei ollut järkevä juttu tuo. Rap Fire, Rap Massi meni sinne. Hei! Yritys hyvä 10. Kyllä tässä vähän jännitti, kun tänne tultiin, kun tuossa äsken tuossa väliajalla, niin huomioon se oli kyllä aivan mahtava tunnelma. Me tultiin tänne voittamaan ja se nyt kyllä kivasti näyttää, hyvin menee. Huomasitko karma isi äsken, kun vastustajat on mennäkin nyt se helpon maali? Me sitten jätettiin heti takaisin. Näin se tehdään! Hetkinen! Meillä on maali vaihtunut! Ei haittaa! Maali, mitä
Ja se tarkoittaa yleensä leikkaus. Santtu, miksi sä menit kentälle? Meillä on yksi vaihos, meillä on yksi vaihos. Älä mene sinne kentälle, älä mene sinne. Ei mä pääse niinku uuden mua. Vili, mitä tässä tapahtuu? En mä tiedä yhtä, mä olen ihan vihassa. Mä olen surus, en mä tiedä yhtä, mä olen ihan vihassa. Vuoden raumalainen jäähuaitios. Siellä on nyt. Varmaan kolme hei. Mitä sun pitää mennä? Siis mä ihmettelin, että mä aikaisemmin olin jäähyä. Miksi mä tulin? Siis mulla ei ole mitään hajus, tuntuu, että tässä ei ole viimeinen. Parhaat pelaajat, jotka voidaan pois kädestä. Captain by captain. Millä viedään viimeisessä erässä voitto? Mehuilla. Mehuilla. Jäätävällä yhteisengellä, siis tää on aivan murskaavaa. Sieltä lähtee. Oho, 1% enää virtaa jäljellä. Ei sitä enempää tarvita. Neljä, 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 neljä.
Come on!
hyviä torjuntoja tänään. Mikä oli salaisuus? No ei, se oli nousujohteinen. Vähän muutama helppo maali ja sitten loppuun kohti vähän parempaa. Mutta hauskaa oli. Se on tärkeä. Mahtava tapahtuma, ei voi muuta sanoa. Vau! Tämä peliä pelannut Vilitsu XD. Miten meni? Hyvin meni. Lopputulos. Erittäin hyvä. Pari myyriä tuli. Olen tyytyväinen. Ei muuta kuin kotia katsomaan peliä telkkarista. Näin. Olipa matsi. Olipa niinku ylipäänsä tapahtuma. Nyt voidaan ylpeänä sanoa, että ollaan tehty aika paljon hyvää. Ja sitten me voidaan myös ylpeänä sanoa, että tässä on hissi. Nyt mennään miittaa ja kriittaa. Kuvia ottaa, niin siellä on tullut taas lisää. Pitkää päivää. Pakko painaa. Kyllä. Hauskaa. Mitä otetaan? Kuva? Smile? Eteenpäin! Aika monen kuukauden projekti saatiin päätökseen ihan valtava hienolla tavalla. Ja nyt on aika herkillä jopa. Ja ihan kuitti. Se oli magee päivä, magee matsi ja nyt on tehty paljon hyvää. Ja kyllä. Tosiaan tuolta mennään. Kyllä, sieltähän mennään ulos. Hei, tämä... Tähän on kiva klousata. Me mennään hakemaan kamat nyt. Sitten me lähdetään himaa. Ja sitten me voidaan sanoa, että oli magee melkein 7000 euroa kottipäin järjestelyä. Mihin me mennään sitten seuraavaksi tekemään somestaraa hyvän tekevän? Kommentoi alle. Nähdään ensi videossa. Moro!